3, 2, 1, aja. Ja oikein. Jatkuu oikein. Ja heti perään vasen. Siinä on reikä. Jatkuu vasen. Heti perään loiva oikein. Hypyn jälkeen oikein. Ja hypyltä. Lähtee vasemmalle. Ja vasen. Ja heti perään oikein. Ja vasenta perään. Jatkuu vasen. Jatkuu oikein. Aina mennä vaan. Hyvin menee. Ja heti perään vasen. Aina mennä vaan. Jatkuu oikeena. Iso tietä on. Aina mennä vaan. On loiva oikein. Ja nykytä lähtee vasemmalle. Aina mennä vaan. Hyvin menee. Ja vasenta jatkuu. Anna mennä vaan. Anna mennä vaan. Lätkö oikealle. Ja nypyn yli. Ja tuolta lähtee se taas vasemmalle. Anna mennä vaan vielä. Ja aukee. Ja vasenta. Anna mennä vaan. Heti perään oikein. Oikein on. Ja heti perään vasen. Kirraa. Ja aukee. Panaa vaan. Ja oikein perään. Anna mennä vaan. Hanaa. Ja anna mennä pyörä jatkoon. Vetoja vaan. Ja nyt on 90 oikein. Hyvin menee. Ja siitä ja vetoja vaan. Ja nyt lähtii pikkuhiljaa sitten. Ja vasenta tuolta. Ja vasena alkaa siitä. Aina mennä vaan. Vetoja vaan vasen jatkuu aina vaan. Ja vasenta perään. Ja vasenta perään. Aina mennä vaan. Ja oikeena jatkuu sitten. Ja vasenta. Ja oikein ja vasen perään. Ja vasenta. Heti perään oikein. Oikein on. Kivi. Ja vasen. Ja oikein. Ja heti perään vasen. Vasenta. Ja oikein. Oikein on. Ja heti perään vasenta. Ja vasen jatkuu. Nopea on. Onhan meillä rengas tallella vielä. On. Ei edes väräjä yhtä. Aina mennä vaan oikeena vai jyrkempi. Ja oikeena tuolla. Kirrautu. Ja heti perään vasenta. Pitkä vasen on. Ja oikea loiva. Kävi hyppi nyt. Joo, Ratti on vinos vähän. joo, no kyllä se. Ja vasenta. Lähtee vasemmalle. Aina mennä vaan, rohkeasti. Vasenta. Ja nykyltä vasemmalle. Aina mennä vaan. Ja pitkä vasen. Ja kyllä lähtee vasemmalle nykyltä saata. Aina mennä vaan. Ja vasen heti perään oikein nykyltä. Aina mennä vaan. Ja oikeeta. Ja tuolta nyt nykyltä oikealle. Oikein jatkuu. Ja vasemmalla tuolta. Joo, jatkuu vasen. Vasen jatkuu. Vasen jatkuu. Ja oikee tuolta. Näyttääkin hiukan kiristyvä. Ja heti perään vasen. Ja oikein. Ja vasen perään. Ja vasen jatkuu. Ja heti perään oikein. Loiva on vetoja vaan. Ja oikein perään. Aina mennä vaan. Kiristyy näköjään se hiukan. Ja oikein loiva. Ja vasen perään tuolta. Ja oikein perään. Loiva on vetoja vaan. Ja vetoja vaan. Ja oikein tuolta kiristyy hiukan. Ja oikein jatkuu vaan. Ja vetoja vaan. Ja oikeilla jatketaan lisää. Ja nykytäkin
tuosta oikealle vielä. Ja lähtee vasemmalle tuolta. Joo, lähtee vasemmalle. Hiukan kiristyy näköjään. Täällä mennä vaan ja loiva oikein on heti seuraava tuossa. Ja heti perään vasen tuominen on ihmiset. Ja pystyy, he seisoo jo keskellä tietä. Ja oikein. Ja nypyltä lähtee oikealle. Anna mennä vaan. Ja tuolta lähtee oikealle, vetoja vaan. Jatkuu oikein, vetoja vaan. Ja oikein, jatkuu kirraa. Ja vetoja vaan, hienosti meidän hyvä meni. Ja heti meni vasenta perään tuolta. Kiristyy näköisesti, paran ulkona iso puu. Anna mennä vaan, ja vetoja, hyvin menee. Ja oikeita perään, ja vasenta perään. Ja tuolta lähtee oikealle. Anna mennä vaan, hienosti menee. Ja 90 oikein. Ja siitä nypylle täyttöön, sitten tullaan maaliin. Varjo on varmaan vääntynyt tai jotakin tapahtuu. En tiedä, jotakin on. Maali. Kyllä se niin lujaa, kato osui siihen, että... Kyllä. Ettekä